Salosen Samuli tässä, morjesta. Tervetuloa mun joulukalenteriin. Seuraavan 24 päivän aikana saat joka päivä uuden videon, missä mä kerron mun vinkkejä myyntiin liittyen. Käydään myyntiprosessia lävitte ihan sieltä alkupäästä aina loppupäähän saakka järjestyksessä. Ja tässä on luukku numero 1. Tänään me puhutaan prospektoinnista, eli potentiaalisten asiakkaiden etsimisestä ja mitä kautta niitä parhaiten löytää. Se, mitä mä käytän itse kaikista eniten tähän, on LinkedIn. Ja se, kuinka mä hyödynnän sitä, on seuraavanlainen. Mä seurailen jatkuvasti keskusteluja, mitä siellä on, kommentoin niihin, ja aina välillä sieltä nousee joko mielenkiintoisia aiheita, mitkä liippaa mua tosi läheltä, tai sitten yksinkertaisesti vaan mielenkiintoinen firma tai mielenkiintoinen henkilö, joka on kirjoittanut jotain. Mä aika usein käytän LinkedInin esimerkiksi kännykällä, niin mä otan aina screenshotin siinä vaiheessa ja tallennan sen sitä kautta puhelimeen. Ja sitten menen sieltä syöttämään CRM-järjestelmään tietoja. Ja kun tällä tavalla on löytänyt asiakasehdokkaan, niin sit kun sä oot asiakkaaseen yhteydessä, niin sun on tosi helppo aloittaa se puhelu esimerkiksi viitaten siihen LinkedIn postaukseen, mihin hän oli kommentoinut tai minkä hän oli tehnyt. Ja usein kun sä aloitat puhelun tällä tavalla, niin asiakas siellä toisessa päässä kuuntelee sua paljon mieluummin. Joten tässä mun ensimmäinen vinkki prospektointiin. Jatketaan huomenna. Se on moro!